No niin, moro. Se on Maketsi uuden videon merkeissä. Tällä videolla oikeastaan olisi reagointisisältöä vähän se. Mä luulen, että reagointisisältöä voisi tulla tulevaisuudessa enemmänkin. Tykkää videosta, tilaa kanava, nähdään illalla Fortnite-tv:n parissa. Mutta tosiaan, tällä kertaa me reagoidaan Mirellan kappaleeseen Uuteen eiliseen, suomeksi se sanottuna. Soitetaan biisi, annetaan arvio biisin jälkeen. Eikä siinä. Mä annan sit väliarvointeja myöskin. Kuulostaa hyvältä. Joo, timantti on ehkä paras, mutta kyllä tää on hyvä. Ja mä en nyt puhu suosiosta tai mistään semmosesta, vaan tää on hyvä. Tää on vitu hyvä. Siis Mirella on hyvä artisti, ei siinä mitään. Okei, nyt mä lopetan tuolla olemisessa. Mut joo, tämä on hyvä kappale. Kuunnellaan nyt lisää. Samat, hyvin hyvät. Että kyllä tää ihan kuunneltavissa on. Kertokaa kommenteissa, mihin biisiin mun pitäisi seuraavassa kerralla reagoida. Kertokaa, mikä biisi. Mä teen sen, mahdollisesti. Tää on tällainen tunteellinen biisi. Ja kyllä mä sanon, että tää on hyvä. Et suosittelenko mä tätä kappaletta? No totta kai. Et joo. Kyllä vaan. Joo. On hyvä. Todella semmoinen niin voimabiisi. Ja ehkä vähän haikeekin. Mutta hei, palataan ensi videossa. Kertokaa mitä tykkäsit tästä ja moikka.